varmaan aika hyvä yö. Niin. Minä vaan kereen puita, älä välitä minusta. Selvä. Tai välitä sittenkin, mulla tulee asia. Mä en haluaisi keskustella. Sä joudut. Mitä vittua? Moro Mirja, lopetat nyt. Minä en lopeta. Ikinä. Minä haluan tuon sormuksen edelleen. Miksi sä mun sormus? Mirille lahja, etkä muista. Sä kyllä sanoit sille jotain muutakin. Se on niin hieno. On se peppurajan mitta. Ei se liity Se on sormukseen. se... Se on kondorilaisen voima. Se on se voima, joka Nyt sä pidät sen turpas kiinni, ettei lähde henkikin. Ja vie sormuksen ja se on siinä. Mä kuitenkin soitan Aragornin. Etkä soita. Meillä ei ole puhelimia. Minulla on yhden Haista suuri paska. puhelin. Tuo on Haista kusetusta. paska. Ei tää Mä oo syön sut. kusetusta. Mä syön sut ite. Hobitit maistuu hyvälle. No, kuule, kondorilaiset. Mä maistun. Tonkaan ne maistuu hyvälle. Ne on paskaa. Ne kondorit. Mitä paskaa? Maulta. Minua et syö, koska minä syön sinut ensin. Et Raa. syö, sä oot kondorilainen. Saatan. Mä syön sun. Minä annan. Jää. Jää. Minä vien. Mitä he... Ai. Se häipyisi johonkin. Minä otan sen. Vielä joku päivää. Minun törmäät. Kun me olemme samaa saattuetta. Jahas. Ymmärrä, Frodo. Mä oon tässä sun vieressä. Etkä ole. Olenpa. Minä en usko sinua. Sitten et. Hei, tuot liukkaat. Oh. Minä sen tein, tönäisin sinua. Mitä? Mitä nyt on paremmin? Minä laitoin sormuksen minun Frodo, anna etusormeeni, vain se. joten minusta tuli sitten näkymätön. Frodo! Vittu, oliks se mun sormus vai Sauron? Sun Sauron. En mä sua pelkää sitä. Silmä, peräreijä voima näkyy nyt. Mikä Poromi kertoi vitun sulle. peräreijä? Hei. Aragorn, mä yritin soittaa sulle. Ai jaa. Mun isolla puhelimella. Miksi sä meet karkuun? Muuten vaan kun sä et vastannut, kun mä soitin. Mä luulin, että sä oot kuollut. Mitä vittu? Tää oli pelkkä mun mieli. Mitä vittua? Kuka se sanoi? Ai, sehän sanoin minä. Ylisaar. Älä koske siihen. Pidä se nyt oman auton. Vittu, irrota, saatana. Sinun pitää viedä sen Mordorin ja tuolta. Miksi? Ota siitä. Vitussa. Mut mä en halua puhuvaa paskaa sormua. Ota sä se. Ja vie sä se. Se puhuu asia. Koska se puhuu. Mene, Frodo. Mitä? Mä haluan taistella. Mene. Mä soitan sit sulle, moikka! Olen valmiina. Helvetti! Tappakaa! Oi saatana! Oikeesti. Sä et tee muuten. Oikeesti.
kuule. Oikeesti. Hei, täällä, no! Mennä patun tiet, kuule. Pikkupojat. Ei oo pikku kaunis sormus. Syöstä. Siellä on. Avatkaa. Minä olen teurasta. Ei oo mitään. Hyvästi. Sä saatana paljon silläkään. Poromir. Jätskiauto. Juoskaa. Äkkiä. Jättekö. Minä on siellä ekaan. Lyödään vaikka vetoa. Tsekatkaa mua. Mä lurtsin. Karvaperänuoli. Ei, Poromir. Miksi minä? Naista toista! Oi saakeli. Lörppämiekkaa. Vain peräpiikki. Kuole! Sainpa siitä tapettua. Oi saatana! 3 on jo liikaa. Helppoja saarita. Poromir. Saimme heidät. Jatkakaa matkaa. Mä halusin elää vielä. Mulla oli vielä paljon tehtävää. Kotona. Kuka se siinä on? Aprikoiva peränuoli. Jee. Siinä kohde makaa. Melkein kuoli. Ai! Jee! Otte. Otas kilpi. Pää pois. Sinne. Voi hell. Ota siitä. Pakaraisku. Miten tuntuu? Ei saa. Minun jalkani. Sinä saat maksaa tämän löysästi. Puukko. Ota takaisin. Minä en halua lahjoja sinulta. Olen taitavin miekkamies täällä. Ai saa. Syö sinut elävältä. Jee. Minun naamani. Poromir poika. Miten voit? Minä voin huonosti. Minua ammuttiin 3 kertaa. Miksi tulit vasta nyt? En voinut mitään.
Minä pyysin sinulta apua jo aiemmin. Et autunut silloinkaan Norjassa. Anteeksi, hoivasin vain toisia. Mitä helvettiä? Minä olen tärkein. Sen nuolissa oli jotain perämaustetta. Voi, tiedän. Mistä sinä tiedät? En minä tiedä. Ai, älä koske niihin. Siinä on mun nänni. Pyydän sinua vielä palvelusta. Hyvä on. No, se on sellainen, että vie Faravirille sormuus, jos saat Frodon kiinni. Sun pitää luvata. Okei, minä lupaan. Mutta en ehkä lupaa. Kai sä sen sitten tiedät. Se on pakko tuhota. Minä en halua. Sormut ei saa tuhota. Missä nimessä? Senkin paskaa. Anna mun miekkani. Vielä viimeisen kerran. Että voin iskeä sillä sinua. Ai. Mä halusin lyödä. Räistä. Oh. Miten menee? Minulta kuihtuu elämä pian. Vielä viimeinen mahdollisuus. Pusoma. Anna minulle suudelmaa. Olet kuin veljeni. Itkettää. Lepää rauhassa. Porovirpoikka. Mitä on tapahtunut täällä seuduin? Ei enää mitään. Mitä nyt läski? Frodo, missä olet? En missään. Läski. Mitä vittua mun sormus puhuu? En oo ennen kuullutkaan. Mitä vittua? Lukee mun ajatukset. Jopas jotakin. Osaa oikein nauraa. Samperin tomppeli. Hävittu tapaan tää sormuksen. Saatana, näitä sen tonne kusin veteen. Näytät juuri minulta, poikani. Frodo Baggins. Saatana, se kusipää harmahtava rumiilus on mun isä. En oo ennen tiennytkään se kantauspaappi. Mitä vittua? Nyt loppu. Mä en jaksa sormuksen puhumista. Yes. Kuristin. Veneisiin äkkiä. Sit kun tarpeeksi. Kaukana niin voin heittää se. Oikein syvä. Älä mene! Minä tulen perässä. Mitä vittua? Minä uin. Lästä seuraa. Olen Ei saa ystäväsi. uida. Samperin tomppeli. Sä et tänne tule kusipää mun luokse. Minä tulen. Minä haluan tulla mukaasi. Et sä osaa edes uida. Osaan. Sam! Mä oon laistunut. Mitä vittua? Se ei näy. Sam! Mä osaan uida. Kato Sä nyt. hukut Oh. yksin. Oikees, mä en tarkoittanut sitä. Hei, miksi naurat? Mä kuolen tänne. Nyt se on enää auki. Ota. Oh. Osaatko mä uida hyvin? Juu, no et todellakaan. Mä oon laihtunut. Mitä vittua? Kun se ei näy.
Mä oon laihtunut sisäpuolelta. Elimistöt on sulkeutunut pois. Miten ne on voinut? Mä haluun auttaa. Mä haluun tuhota sormuksen. Mitä? Mut ku... Vois Sanni. Oot niin hyvä Anni ystävä. Koura. Niin kato, mun piti viedä se sormus ja tuhota se. Jos mä saan vastapalvelun. Minä haluan. No mut kun se ei kuulu sulle. Nyt lähdetään. Tukuti tuku. Pukuti puku. Vitu sormus. Sam ja Frodo ovat tuolla. Mennään auttamaan. Missä he ovat? Annoin heidän mennä. Miksi ihmeessä? Aragorn. Että voimme auttaa Merin ja Pippin pois pulasta. Ei anneta heidän elää tuskassa. Ollaan yhtä. Mennään. Tulkaa, jos haluatte. Kevyet kantamukset mukaan. Nyt lähdetään. Magiikka! Oho. Mitkä maisemat nää on? Tiedätkö sä, kun sä oot varmaan niitä karttoja kattonut vähän? Mikä vitu Mordor? Oho, Morgartti. Ai Mordor. Sinne viedään sormus. Hoho, ja olipa haisevaa. Hei, mutta kuka sen teki? Oliko se mun sormus? Lonkku karkuun sinne. Kieritään toi mäki alas. Vai mitkä sinä, valehtelija? Mitä vittua? Kuinka tuota noin? Sinä valehtelet taas sen. Kuka se on? Mitä vittua? En se minä Valehtelija. Varmasti olit. Kuka mun kanssa olisi ollut? Ei kun täällä ole. Mitä vittua?